Tervetuloa mukaan Pelirohmuun. Pelirohmun tehtävä tänä jouluna on varsin jalo ja yksinkertainen. Ensinnäkin me halutaan tarjota PC-pelien latauskoodeja erittäin kovaa hintaan. Ja toisekseen lahjoittaa reilusti hyvän tekeväisyyteen. Kun sinä tai joku tuttavas ostaa pelin, ensinnäkin säästät rahaa ja tämän lisäksi lahjoitat siinä samalla hyvän tekeväisyyteen. Myös Pukin mielestä on melko hyvä diili. Homma toimii näin. Jos menet osoitteeseen www.pelirohmu.fi, katot sieltä jotain sua kiinnostavia pelejä. Sanotaan nyt, että sä haluat ostaa tämän uuden Assassin's Creedin, klikkaat sen Pukin konttiin. Tämän jälkeen sä siirryt G2 meidän yhteistyökumppanin sivustolle, mistä sä löydät myös paljon kattavan pelivalikoima ja voit ostaa sen peli. Sä näet täällä sivulla lukee Earn ja tietty eurosumma. Tää summa lähetetään kokonaisuudessaan Save the Children-järjestölle ensisijaisesti avustaa Filippiinien hirmumyrskyn uhreja. Tän lisäksi Yhdysvaltain kehitysyhteistyövirasto 13-kertaistaa tämän tekemän lahjoituksen. Eli mieti mitä just tapahtui. Sait itsellesi uuden Assassin's Creedin todella huokeaa hintaan ja tän lisäksi sä lahjoitit 25 € sinne, missä sitä just nyt tarvitaan. Pelirohmun porukka toivottaa rauhallista joulua ja laitetaan hyvä kiertämään.